No niin, hyvää iltapäivää. Minä olen todella Jukka Matilainen Metsäkeskuksesta, tulen Lahdesta ja Tapsa hyppää kohta tähän mun viereen haastateltavaksi. Mä ajattelin, tämä esityksen aihe on tässä ohjelmassa näin, että miten yhteismetsä toimii, onko kannattavuus sama kuin suorassa omistuksessa. Ja aluksi laitoin tuohon näytille tuon nettisivun www.yhteismetsät.fi. joka johtaa tällaisen metsäkeskuksen sivujen alla olevaan sivustoon, jossa tämä yhteismetsä on metsäomistusmuotona varsin kattavasti esitelty. Maanmittauslaitoksen sivulta löytyy myös tietoja, mutta minä en käynyt tässä sitä sen enempää, että mistä yhteismetsässä sinänsä on kysymys. Se on ihan oman luentonsa aihe, mutta on kahdenlaista tapaa päästä yhteismetsään omien metsiensä kautta. Ensinnäkin perustaa oma yhteismetsä, jota Etelä-Suomessa, jos on vähintään 100 hehtaaria metsää, niin kannattaa yhtenä vaihtoehtona harkita, jos jatkajat ovat siitä kiinnostuneita sitten myöhemmin sitä ylläpitämään ja hoitamaan, niin se on toinen vaihtoehto. Ja toinen vaihtoehto on se, että liittää omat metsänsä johonkin yhteismetsään ja saa sitä vastaan sitten yhteismetsäosuuksia. Tässä on nämä kaksi päälinjaa, joita nyt ajattelin, että tässä teille kerron. Ja nyt sitten yhteismetsiähän on Suomessa tällä hetkellä 400 kappaletta. Vanhin yhteismetsä on perustettu 1887, joka edelleenkin toimii, että se on pitkäaikainen omistusmuoto tässä maassa. Ja niitä on aika isoja. Kuusamon yhteismetsä on 90 000 hehtaaria ja pienet yhteismetsät on sitten muutaman hehtaarin kokoisia tässä maassa. Mutta näissä 400 yhteismetsän joukossa on jokuinen määrä yhteismetsiä, jotka ovat kiinnostuneita ottamaan uusia osakkaita osuuksia vastaan. Saarimaa Jorma mainitsi täällä aikaisemmin UPM:n yhteismetsät. Niitä on muitakin, mutta niitä on jonkun verran tässä maassa olemassa. Sellaisia aktiivisia yhteismetsiä, jotka haluavat laajentua sillä tavalla, että jos metsäomistaja haluaa liittää metsänsä siihen yhteismetsään, niin ne antaa vastineeksi sitten yhteismetsäosuuksia. Tämä niin kuin johdannoksi tähän asiaan, ja koska tämä metsän liittäminen yhteismetsään on se juttu, jota niin kuin metsänomistajat ei kovinkaan paljon vielä tiedosta yhtenä mahdollisuutena itselleen, niin tässä tarkoituksessa nyt ajattelin tätä kysymyksen asettelua, että mikä tämä yhteismetsä toimii, onko se kannattavuus sama kuin suorassa yksityisessä metsäomistuksessa, niin nyt haastatella sitten Sallan yhteismetsän toiminnanjohtajaa Tapio Sinkkilää ja pannaan Sallan yhteismetsän sivut tuohon näkyville. Ja ole hyvä, Tapsa, tuu tähän viereen, niin haastellaan vähän. Kiitoksia. No niin, mitäs Jänkälle kuuluu? Jängällä oli lunta, kun lähdettiin, mutta eiköhän se ole tuoniselta sulanut nyt. Eli kyllä meillä oli jo 25 senttiä parhaimmillaan lunta. Joo. Ja työt tosissaan metsässä käynnissä. Joo. Teillä on ollut pitkään nyt tässä Sallan yhteismetsässä semmoinen periaate, että pyritte laajentumaan sillä lailla, että markkinoitte sallalaisille metsäomistajille sitä mahdollisuutta, että liittäisi omia metsiä teidän yhteismetsään ja sitten annatte siihen yhteismetsäosuuksia vastaan. Ja te olette oikeastaan edelläkävijä ja sen takia halusin sinut tähän kertomaan, jotta edelläkävijän sanat sitten tulee ihmisten kuuloon. Niin kertoisitko nyt hieman perustietoja tästä Sallan yhteismetsästä ja niin kuin taustaksi? Joo, eli Sallan yhteismetsä on isoja aikaan 30-luvulla perustettu. Ja silloin kun tiloja perustettiin, niin niistä jätettiin semmoinen noin neljäsosa, noin kolmasosa tilasta, ja ei annettukaan niille omistajille, vaan niistä perustettiin yhteismetsä. Nämä kaikki suuret yhteismetsät tuolla pohjoissa on perustettu tällä lailla. Ja tämän tausta oli vähän niin, että tilat selviää veroista, eli yhteismetsä, jolla on yhteismetsälaki, joka rajoittaa hakkuita tietyllä tavalla, että sieltä et voi tuottaa ottaa kaikkia kerralla pois, niin se piti elinvoimaisena nämä tilat. Mutta ollaan siis 80 vuotta toimittu. Tällä hetkellä voidaan sanoa, että se on jo yksi kiertoaika tai vähän enemmänkin, eli meidänkin kiertoajat metsässä on aika lyhyitä. Ja se, että silloin kun perustettiin, meillä oli 95% hakkuukypsiä metsiä. Edelleenkin meillä on niitä samoja hakkuukypsiä siellä jonkun verran, mutta ei sanota, että niitä on varmaan 50%, jotka on säilynyt sen 80 vuotta siellä hakkaamatta. Nyt ne alkaa olla kohta viimeiset menossa.
Yhteismetsä on vahvasti kehittynyt. Me lähdettiin 70-luvulla ostamaan tiloja. Ensimmäinen 10 000 hehtaaria maan lisääminen kesti 40 vuotta. Seuraava 10 000 hehtaaria kesti 10 vuotta ja seuraava on varmaan 5 vuotta. Ollaan aika monessa. Tämä on tämmöinen, että me lähdettiin 2000-luvulla kehittämään meidän strategiaa voimakkaasti ja uudistumaan hallintoa ja kouluttaa hallintoa. Ja monta asiaa on uutta tulossa, ensi vuodellekin on jotain uutta suunnitelmia. Ollaan FSC:ssä oltu pari vuotta, ollaan tietenkin PFC:ssäkin mukana. Ja todetaan, että kuinka haasteellista olla FSC:ssä. Siellä sun vastuu on suuri verrattuna PEFSiin, jossa niin sä oot yleisvastuussa ja se, että oikeastaan jää kiinni, jos joku ilmi antaa. Tässä, no jos vielä pinta-alaa sanoo, 684 kilometriä tai 668 000 hehtaaria tämän hetken pinta-ala. Meitä on kolme töissä siellä, toimitetaan puut kaikki jonnekin käyttöpaikoille, tehdään metsätiet, tehdään metsäsuunnittelu, tehdään ojitus, käytännössä siis kaikki. Kaikki omana työnä. CV-hän mä saisin panna aika monen tiekunnan puheenjohtajan tai hoitokunnan jäsen tehtävät. Eli käy niitä tekemässä omistajan puolesta. Meillä on omistajia yli 2000 tällä hetkellä. Ja Jukka sanoi, että me lainataan Sallahan tuo, niin me ollaan lainattu naapurikuntia. Ja meillä toimialueena voi olla koko Suomi. Eli jos tuo, niin löytyy sopivan kokoinen tila, niin vaihdetaan osuuksia mistä vaan. No niin. Kiitoksia. Yhteismetsälaki on se laki, joka säätelee yhteismetsää ja sen toimintaa. Ja se tietysti säätelee yhdessä maanmittauslainsäädännön kanssa sitä, että te ette voi sentään tuonne itärajan taakse laajentua vielä. Mutta kertoisitko vähän, että minkälainen se teidän hallintomalli siinä yhteismetsässä on? Kerrotaan ensin, että meillä on siellä itärajan takanakin pari palstaa. Ne jäi silloin edellisessä 40-luvulla sille puolelle. Siellä on yksi semmoinen. Mikähän se olisi, 12 000 vai 14 000 hehtaareista on semmoinen yksi pieni palsta. Eli kyllä meillä on kaikissa naapurikunnissa ja naapurivaltioissa. Ja sitten meillä on yhteistä rajaa Venäjän kanssa noin 25 kilometriä. Jos meidän osakaskunta tekee päätöksen, osakaskokouksessa äänestää, että liitytään sinne, niin käy niin kuin krimillä. Mutta yhteismetsän hallintoista aivan. Jos helpoimmalla sanoisit, että miten sen ymmärtää, niin me ollaan aika lähellä samanlainen kuin osakeyhtiö. Eli siellä on ne meidän osakaskokouksia, jotka on yhtiökokouksia, johon omistajat tulevat, äänestävät siellä osuuksien lukumäärällä, eli omistuksien lukumäärällä. Siellä on isoja ja pieniä osakkaita. Sitten on hallitus, joka meillä kutsutaan hoitokunnaksi, ja toimii samalla lailla, eli kokoontuu, tekee päätöksiä puukaupoista, tekee päätöksiä ostosta, laatii, valmistelee kaikki. Sitten on mä toiminnanjohtajana. Ja sitten on tuonne työntekijöitä, sitten meillä on palkollisia tuonne kesätyöntekijöitä, sitten on paljon urakoitsijoita, on metsäkoneurakoitsijoita, on puutavarautourakoitsijoita, on tekee taimikonhoitoa, metsänviljelyä, kaiken näköistä. Eli tämä on kutakuinkin se, mitä voisi tuosta niin kuin hallinnosta sanoa, miten se menee. Joo, näin se yhteismetsähallinto toimii. Mutta jos nyt hyppäät sen osakkaan housuihin, niin minkälainen tämä omistusmuoto on sen sijoittajan, eli sen yhteismetsän osakkaan näkökulmasta? Jos ensin lähdetään, niin täällä puhuttiin tuotosta tänään tuossa ennen kahvitaukoa ja puhuttiin kaikella lailla. Oli todella hyviä luentoja kaikki. Ja sitten jos lähdetään osakkaan kannalta tätä asiaa miettimään, niin 90-95% meidän osakkaista on saanut perintönä se tila. Eli niillä ei ole käytännössä ole sitä arvoa olemassa sillä, mistä ne voi sitä tuottoa laskea. Ja tämä on oikeastaan, sanotaan, se ukkokerho, joka silloin, kun minäkin tulin, mä olen ollut kauan aikaa talossa, joka päätti siellä, paikalliset isännät päätti näistä asioista, ne halusi pitää yhteismettä osuuden arvon alhaisena, jotta perintöarvoa ei tule perintöveroa. Ja se on edelleenkin jatkunut. Mä kävin yhden yhteismetsän 20-vuotisjuhlassa oli tämmöinen luento siellä ja samalla käytiin läpi ja kysyttiin sitten, että mikä se teidän yhteismettä osuuden arvo on. No me on käytetty sitä samaa arvoa silloin, kun se perustettiin. Eli mikä se tuotto on? Me on nyt osakkaan kannalta, jos ajatellaan, niin siinä on monta näkökantaa, eli sä
omistat ja oot siellä tietenkin, voit vaikuttaa siellä osakaskokouksia, pyrkiä hoitokuntaan, jos oot oikein aktiivinen. Sä saat tuottoa kerran vuodessa. Me on se nyt määritelty, että jollain tavalla saatiin tuo, niin meillä oli välillä semmoisia hoitokunnasta, jokainen hoitokunnan jäsen pani hattuun jonkun arvo ja sieltä laskettiin keskiarvo, mikä se omistuksen arvo kuvastaa, mikä se oli. Tällä hetkellä me lasketaan, meillä on 4 edellisvuoden tuotto, josta me otetaan 5% tuottoarvon mukaan se osuuden arvo. Ja tämä on se, että minkä takia se on se tuonne, eikä se esimerkiksi metsän tuotto. Tämä ei ole sen kanssa sama, koska omistus on mun mielestä tuonne, se on sijoitus. Sijoitustoiminta ja se on, voidaan katsoa, että se on eri. Sitten meillä tuonne metsän tuoton kautta niin nähtiin, että se on Lapissa joku ehkä alle 4%, niin kyllä me tehokkaalla metsänhoidolla päässään aika hyvänkin tuottoon. Sitten, mikä se tässä osakkaan kannalta voi olla, tuo, niin kun puhutaan vielä, vaikka tuohon äskeiseen sukupolvenvaihdokseen, laajennetaan sitä, koska sitten puhutaan, kun palataan tuohon, tullaan tuohon vaihtoon yhteismetsäosuuksiin, niin tässä voi aika hyvin valmistautua myös siihen sukupolvenvaihdokseen niin tuonne osakkaan kannalta, kun vaihtaa, luovuttaa tilansa yhteismettään ja perustaankin näitä osakas- eli haamutiloja, niin perustaan sen verran, kun lapsia on tai lastenlapsia, jolloin on siellä valmiina perattuna sitten joko lahjoitusta tai myyntiä varten. Ja se on tasainen tuotto. Me annetaan sieltä 5% tuoton mukaan verotonta tuottoa. No niin, siinä on teidän tuottolupaus tavallaan myöskin samalla. No nyt me tiedetään se, että yhteismetsässä on alhaisempi pääomaverokanta kuin tavallisella yksityisellä metsäomistajalla. Yhteismetsän verokantahan on 26,5%. Ja tavallisella yksityisellä metsäomistajalla se on 30% se pääomaverokanta ja yli 30 000 euroa osalta 34% sitten. Siinä on melkoinen kaula. Okei, yhteismetsällä ei ole käytettävissä sitä yrittäjävähennystä, joka tämän vuoden alusta on tullut tavallisille yksityisille metsäomistajille, mutta siitä huolimatta se on 2% ollut jo vuosikausia tämä yhteismetsän edullinen, tavallista metsäomistajan edullisempi verokanta, niin voitko sä nyt sanoa, että pääseekö Sallassa yhteismetsä vähintään samanlaiseen tuottoon kuin tavallinen metsäomistaja siellä rinnakkaisella palstalla pääsee? Tämä on aika vaikea kysymys, kuinka aktiivinen se rinnalla oleva metsäomistaja on. Jos on todella aktiivinen, sehän pääsee ehdottomasti parempaan tuottoon, koska se pienellä alalla voi tehdä todella tehokasta. Taas me tuollaisella isolla alalla, vaikka meitä on 3 metsätoimihenkilöä, niin ei me ehditä siellä juoksee. Ja kaikki apuvälineitä, mitä me käytetään mahdollisia, niin ei me pääse siihen. Mutta sitten jos lähtee, että onko se tehokkaampi. Me tiedetään, meillä on ajantaset, meillä on tuoreet tiedot, miten metsiä hoidetaan, miten metsiä kasvatetaan, milloin ne pitää, milloin se oikea aika harvennuksella on, taimikon hoito. Eli tällä pystyt maksimoimaan sen, että sun metsän tuotto on todella hyvä. Ja valmistuu tämän vuoden puolella semmoinen mielenkiintoinen tutkimus. Tuo Valtiontalouden tarkastusvirasto joutuu tekemään vertailututkimusta Metsähallituksen ja joidenkin muiden tuotosta ja mielenkiinnolla odotan, siellä on 3 suurinta yhteismetsää on haastateltu ja verrattu tilinpäätöksiä, sitten on kirjanpitotilallisia ja jotain muuta. Oliko siellä tornaattori? Ja lähinnä ne metsäomistajat, jotka rajoittuu sinne, missä valtiolla on eniten maita. Mä muistelen, että se on 2015 vuoden tulos. Lapissa taisi olla tuonne luken mukaan, oliko se 27 euroa metsämaahehtaarille tuotto, ja meillä oli 44 ja Kuusamon toiminnanjohtaja sanoi, että tuo, niin heillä meni vielä paljon korkeammalle. Tietenkin tämä on se, että miten hakkuusuunnite on laskettu. Tämä on hyvin tärkeä. Kasvuluvut on ollut tuo, niin nyt alakantissa, millä metsäkeskus laskee esimerkiksi metsäsuunnitelmiin hakkuumahdollisuuksia. Me tehtiin omia tarkkoja laskelmia, että mikä se oikea kasvu on olemassa, jotta me pystytään sieltä koneistosta ottamaan se maksimituotto. Ja kyllä mä uskon, että tuonne me pystytään päihittämään kevyesti. No niin, kiitoksia. Näin uskon, että tiedät kyllä tilanteen siellä. Yhteismetsä
kannattavuudestahan ei ole juurikaan tehty tutkimuksia. Ne vähät tutkimukset, mitkä on tehty, niin ne ei oikeastaan avaa sitä kokonaisnäkymää. Ja sen takia oli mielenkiintoista kuulla tämä sinun niin kuin käytäntöön perustuva vertailu ja nuo tilastoluvut myöskin tuosta taustalta, että miten se suhtautuu siellä. Mutta nyt kun te olette lähtenyt tälle laajentumispolitiikalle, eli teillä on ollut tämä aktiivinen laajentumispolitiikka sille, että olette hakenut niitä metsätiloja sieltä metsänomistajia, jotka ovat valmiita liittämään metsänsä yhteismetsään ja saamaan sitä vastaan yhteismetsäosuuksia. Niin onko tämä ollut osakaskunnan tahtotila ja mistä se on lähtenyt? Tietenkin tämä täytyy lähteä, että hallinnossa tämä on, jossa ensimmäinen käydään se asia läpi ja tietenkin, että jonkun täytyy sinne hallintoon tämä asia tuoda ja olla aktiivinen. Voisi olla tuon, että varmaan tämä sytykkeen tähän sain, kun olin sillä ministeriön hankkeessa, jossa tuonne pohdittiin metsätilojen pirstoutumisen ehkäisyä ja siellä tuonne yhtenä vaihtoehtona oli tämä yhteismetsien mahdollisuus siinä ja niitä etuja, mitä me saatiin, mutta sen jälkeen, kun se on saatu tämä vaihtosysteemi ja vaihtomenetelmä selväksi ja hallinnossa se läpi, niin sen jälkeen se osakaskunnassa ne kyllä ymmärtää se. Mä olen informoinut siitä käytössä joka osakaskokouksessa ja kertonut mahdollisuudesta, koska se on samalla myös markkinointikeino saada niitä osakkaita ja ne kertoo muillekin. Tämä on meistä kysyin eilen tuossa puheenjohtajalta, että onko sä kuullut niin, että olisi jotain semmoisia sora-ääniä siellä ollut, ja heillehän kuitenkin soitellaan, niin sanoi, että eipä oikeastaan ole. No niin, joo. No kertoisitko lyhyesti, että minkälainen se prosessi on? Joku metsäomistaja, joka haluaa liittää sen metsänsä siihen Sallan yhteismetsään, niin minkälainen byrokratia siinä on edessä? Jos missä tahansa kohtaa, eilen kohtasin tässä tuonne metsämessujen avajaisissa, kohtasin siellä ja puhuttiin jo, joku oli innokas jostain muusta, mistähän päin Lappeenrannasta oli tuonne ja puhuttiin, että voisiko vaihtamista. Käy ensimmäisenä panemassa tuonne metsään.fi-siirtotiedosto Sallan yhteismetsälle, niin se on meillä siellä. Ensi viikolla voidaan tuonne aika hyvin jo mennä metsään tarkistamaan se, ne ei tietenkään mennä Lappeenrantaan, mutta normaalisti kun Sallassa me käydään se tila-arvio tekemässä metsässä. Ja saadaan sieltä se metsän käypäarvo tällä hetkellä ja sen perusteella meillä on sitten hyvin selvä kaava. Me luotaan 3% tuotto. Nyt lähdetään siitä, että meillä on oletus, että me saadaan 3% puhas tuotto metsästä sen metsän kovalla hoidolla. Eli tarkoittaa silloin noin vähän yli 4% verollista tuottoa. Se on aika kova työ, mutta se saadaan. Eli tehdään sen perusteella tarjous sille metsäomistajalle ja sitten päätös tehdään. Joka päätös täytyy tehdä meidän hoitokunnassa, koska sitten maanmittauslaitokseen, kun hakemus pannaan, niin sen täytyy liittää hoitokunnan päätös siitä vaihtotapahtumasta. Ja sitten jos tämä on niin kuin päässään tähän, niin että se on hoitokuntakin on hyväksynyt, eli mä ensin markkinoin sen, neuvottelen sen omistajan kanssa, sitten neuvottelen hoitokunnan kanssa. Ja sitten kun se päätös on tehty, sitten me kirjoitetaan yksi A4 sopimus. Tai se voi olla niin, että mä lähetän sen sille luovuttajalle, se allekirjoittaa kotona ja lähettää mulle ja mä allekirjoitan toimistolle ja sen jälkeen pannaan maanmittaustoimitus siinä vireillä. Ja se on kestää nykyään aika joutuisastakin saadaan tämä tehtyä. Ja kyllä meillä siellä nytkin tällä hetkellä varmaan 7-8 toimitusta on meneillä. Ja sen jälkeen, kun tämä on tuonne maanmittaustoimitus tehty, niin se tila siirtyy yhteismetsäalueeseen ja metsäomistajan kiinteistörekisteriotteeseen siirtyy ne osuusluvut, mitä me ollaan siitä luvattu. Eli tämä on se prosessin vaihe. Paljonko se maanmittauslaitos laskuttaa tästä toimenpiteestä? Mä oon kerran vahingossa nähnyt laskun, koska siitä maanmittauskulut maksaa valtio. Se tulikin sen yhden hankkeen matkassa. Eli valtio maksaa nämä kaikki kulut. Eli tästä ei tule kuluja yhteismetsälle, ei tule kuluja metsäomistajalle. Joo, se on hyvin merkittävä asia, että siinä ei ole. Joo, se on iso lähestyminen. Kyllä se lasku on aika merkittävä. Maanmittaustoimitukset on arvokkaita. No sanotaan vielä tähän loppuun, että mikä on teidän menestyksenne salaisuus siinä, että te olette näin vahvasti saaneet sallalaisia metsäomistajia liittymään? Sallalaisia, posiolaisia, kemieroiläisiä, pelkosenniemeläisiä. Ei vielä niin, karjalalaisia sieltä rajaltakaan. Ei se ei tuonne. Me aloitettiin 2005 työ tässä tämän eteen ja siellä tehtiin
tila, 2-3 vuodessa tämmöisiä vaihtoja. Lisättiin siihen, että osallistuttiin moniin tapahtumiin ja sitten vielä tuossa reipas 2,5 vuotta sitten palkattiin toimihenkilöstä varten, jolloin niin pantiin tavoitteeksi 2000 hehtaaria vuodessa ja me ollaan päästy nyt viimeisen, tänä vuonna on 1500 hehtaaria tähän mennessä, edellisvuonna on suurin piirtein samaa luokkaa. Eli sitten kun tämä on lähtenyt, tämä lähtee rutiinityönä, niin eli se menee näin tapahtumien kautta, kun me ollaan jossain tuon, niin, ja se menee myös niiden hyvien kokemuksien perusteella, joita nämä vaihtajat on saavuttaneet. Tällä hetkellä se on 6000 hehtaaria, eli lähes 10% meidän pintalasta on jo näitä vaihdettuja palstoja. Ja tämä on nyt, että meillä on 330 palstaa eri puolille, että nyt aina kun tulee jostakin päin, niin se aina vahvistaa, kun puhutaan Sallan sisällä, niin se vahvistaa sitä, että tuo, niin se helpottaa korjuuta tai hoitotöitä. Ja jos se vähän kuvastaa, että kuinka iso Salla on iso pitäjänä, niin jos te kävelette siellä, niin joka 9. askel sattuu Sallan yhteismettä maalle. 5 askelta sattuu aina valtion maalle. Eli hyvä vertauskuva, kiitoksia. Ja toinen vielä, aivan mikä meillä erityisesti tulee se, että meidän omistajat asuu jossain muualla kuin Sallassa. Eli Salla on muuttotappiokunta ja meillä on suurin kylä on käytännössä Göteborg. Eli meillä on Ruotsissa osakkaita varmaan lähes 150. Täällä pääkaupunkiseudulla kun on pidetty tilaisuus, täälläkin on yli 100 omistajat ja ympäri puolella, joka puolella maailmaa. Heidän perillisensä ei ole enää kiinni siellä Sallassa ja jollain tavalla kaikilla ei ole tarvetta muuttaa sitä omaisuutta rahaksi, vaan ne haluaa muuttaa sen palaksi Sallan yhteismetsää ja sitouttaa sitä kautta lapset, perilliset siihen synnyn kuntaan. Ja teille arvoisat kuulijat, niin tiedoksi tämä kaikki on mahdollista myöskin eteläisessä Suomessa, kaikkien muidenkin yhteismetsien osalta. Että, niin kuin aikaisemmin sanoin, on olemassa joukko yhteismetsiä, jotka ovat aktiivisia tässä metsän alueen laajentamisessa sillä tavalla, että ovat valmiita ottamaan uusia metsäomistajia sinne osuuksia vastaan. Mutta tämmöinen bonuskysymys vielä. Tähän kuulostaa vähän niin kuin tässä olisi ikään kuin tämmöinen rahastosijoitustyyppinen juttu. Niin mitenpä ne, jos sä vertaat tätä johonkin metsärahastoon, joku haluaa pistää rahansa metsärahastoon, niin lupaatko sä parempaa tuottoa ja vähemmän kuluja vai mitä sä lupaat? Mä otin tarkkaan esille nuo tuossa Tillintapion prosentit ja muut, ja muutenkin tuossa kysyttiin, niin mä alan selvittää näitä tämmöisiä omia prosentteja siellä, että pystyn niitä vertailuja tekemään. Mä uskoisin, että tietenkin puhutaan ensin, että meillä on se pitkä historia taaksepäin ja tulevaisuus on hyvä, niin me pystytään näihin tuottoihin sillä omalla alueella. Yksi, aina pitää jotain markkinointia käydä, joka ei tuo, niin Jukkakaan oikeastaan sanoi kaksi keinoa, että millä tavalla pystyy liittymään yhteismetsään. Mä tiedän, että 3 yhteismetsää ainakin tekee tällä lailla, että on tämän myös rahalla yhteismetsään. Eli sä sitoudut sijoittamaan, meille voi sijoittaa 50 000 euroa tai ilmoittaa, että on valmis sijoittaa 50-100 000 euroa. Mä ostan teidän nimiin tilan ja mulla on sitä valmiiksi vaihtosopimus sovittu teidän kanssa, jolloin se tila käy teillä vuorokauden ajan ja ollaan tehty tämmöistä ja se tuonne. Liitetään sitten Sallan yhteismetsään. Ja metsävähennys mahdollisuus tulee mukana, että heillä. Se tulee meille. Näinpä. No niin, kiitoksia Tapsa ja onko kysyttävää? Ihan sellainen nopea. Ja mikä on tiedossasi oleva pieni, niin sanotusti ihan oikeasti toimiva yhteismetsä? Ei nimeä vaan hehtaaria. No se lienee 4,5 hehtaaria, mutta se on sellainen yhteismetsä, jossa on sitten muutakin metsää, sen osakaskunnan omistuksessa voi olla vielä lisäaluetta, mutta on niitä ihan parikin tämmöistä alle 10 hehtaarista, ne on ihan lilliputtikko. Jos 3 henkilöä perustaa yhteismetsä ja sitten yksi kaveri ostaa niiden 2 muun osaatus itselleen, niin raukeaksi itse sitä syystä? No ei se raukea, yhteismetsän voi omistaa yksinkin, mutta yhteismetsälaki on laki metsän yhteisomistusmuodosta. Ja kaikki ne pykälät on niin kuin laadittu sillä tavalla, että siinä asioista päätetään yhteisesti. Minä olen monesti sanonut, että en itsekään välttämättä pystyisi
niin kuin pyörittämään lain mukaan yhteismetsää, jonka yksin omistaisin, vaikka tunnen aika hyvin tätä lainsäädäntöä. Se on kyllä, kyllä, silloin se toimii kunnolla. Nämä on varmaan semmoisia hypoteettisia kysymyksiä. En mä ymmärrä iso yhteismettä omistajana, että miksi kannattaa miettiä jotain pientä ja omistaa sitä yksin. Muuta kuin tietenkin tuo verohyöty. 2% on 2%. Joo, kyllä, näin on. Onko muita kysymyksiä? Jos ei, niin kiitos Tapsa. No niin, kiitoksia. Ja lopetamme tähän.